Terve! Ollaan Ässän kanssa kierretty nyt Kirkkojärven lenkkipolkua. Lähdettiin tuolta keskustasta ja kierrettiin Sivatin kautta ympäri. Ja yksi kaksi löydettiinkin täältä tämmönen jännittävä lintujen tarkkailupaikka. Ja tuossa taulussa kerrottiin tästä luonnosta ja miten merkityksellinen alue tää on niin kuin luonnon eliöille ja olioille. Nyt nää joulukuussa on vähän hiljaisempaa, mutta ehkäpä me kiivetään tonne torniin ja katsotaan, että näkyykö mitään. Vai mitä sä luulet? Mennäänkö?